Olet lämpimästi tervetullut kiirastorstain hartauteen tänne Tyrvään kirkkoon. Kiirastorstai on ehtoollisen asettamisen päivä. Kiirastorstaina on myös vanhastaan muisteltu Jeesusta, joka pesee opetuslastensa jalat. Evankelista Johannes kertoo näin. Pääsiäisjuhla oli jo tulossa ja Jeesus tiesi, että oli tullut se hetki, jolloin hänen oli määrä siirtyä tästä maailmasta isän luo. Hän oli rakastanut omiaan, jotka olivat tässä maailmassa, ja hän osoitti heille täydellistä rakkautta loppuun asti. Ihmiskunnan tuska kantaa, Jeesus aivan omanaan. Esikuvan meille antaa, rakkauteen toimivaan. Hänken antoi ilon meille, kutsu ja paholainen oli jo pannut Juudaksen, Simon Iskariotin pojan, sydämeen ajatuksen, että tämä kavaltaisi Jeesuksen. Jeesus tiesi, että isä oli antanut kaiken hänen valtaansa ja että hän oli tullut Jumalan luota ja oli nyt palaamassa hänen luokseen. Niinpä hän nousi aterialta, riisui viittansa ja kietoi vyötäisilleen pellava liinan. Sitten hän kaatoi vettä pesuastiaan, rupesi pesemään opetuslasten jalkoja ja kuivasi ne vyötäisillään olevalla liinalla. Kun Jeesus tuli Simon Pietarin kohdalle, tämä sanoi, Herra, sinäkö peset minun jalkani? Jeesus vastasi, tätä minkä nyt teen, sinä et vielä käsitä, mutta myöhemmin sinä sen ymmärrät. Pietari sanoi hänelle, sinä et ikinä saa pestä minun jalkojani. Jeesus vastasi, jos minä en pese sinua, ei sinulla ole sijaa minun luonani. Silloin Simon Pietari sanoi, Herra, älä pese vain jalkojani, pese myös kädet ja pää. Tähän Jeesus vastasi, se joka on kylpenyt ei tarvitse pesua. Hän on jo puhdas, ja te olette puhtaita, ette kuitenkaan kaikki. Jeesus tiesi, kuka hänet kavaltaisi, ja siksi hän sanoi, etteivät he kaikki olleet puhtaita. Pestyään heidän jalkansa, Jeesus puki viitan ylleen ja asettui taas aterialle. Hän sanoi heille, ymmärrättekö te, mitä teille tein? Te puhuttelette minua opettajaksi ja herraksi, ja oikein teette, sehän minä olen. Jos nyt minä, teidän herranne ja opettajanne, olen pessyt teidän jalkanne, tulee myös teidän pestä toistenne jalat. Minä annoin teille esimerkin, jotta tekisitte saman, minkä minä tein teille. Ristin armo on turvatkamme, jokainen on kelvoton. Uuden voiman sitä saamme, työhön joka Herran on. Sytyttäen hengen liekki, Jeesus meitä.
täällä Tyrvään kirkon kaupungin puoleisessa siivessä nykyisen sivualttarin yläpuolella sijaitsee taiteilija Väinö Richard Rautaliinin kipsireliefi nimeltä Jeesus pesee opetuslastensa jalat. Kuvassa opetuslapset istuvat pöydän ääressä ja Jeesus on laskeutunut polvilleen pesemään oppilaittensa jalkoja. Opetuslasten kehon kieli näyttää varautuneelta, torjuvaltakin. Jotkut heistä näyttävät supisevan keskenään. He kaikki ovat varmasti ihmeissään. Mitä tämä nyt on? Miksi heidän opettajansa ja mestarinsa on ottanut orjan paikan jalkojen pesijänä? Jeesuksen teolla oli varmasti montakin merkitystä. Alentumalla jalkojen pesijäksi Jeesus otti orjan muodon. Myös ristiin naulitseminen oli orjille varattu rangaistus. Pesemällä oppilaittensa jalat Jeesus myös antoi kaikille seuraajilleen vahvan esimerkin. Samalla tavalla myös meidän tulee palvella toinen toistamme. Koko maailmamme yllä loistaa Risti Kristuksen. Yhteistä on tuska kyllä, avun tarve yhteinen. Kun me täällä ojennamme veljiemme kuormia, näkymättä rinnallamme kulkee Kristus auttaja. Viiras torstaina muistamme Jeesuksen ja opetuslasten viimeistä ateriaa. Sillä aterialla Jeesus siunasi leivän ja viinin ja antoi niille uuden merkityksen. Hän sanoi, tämä on minun ruumiini ja vereni teidän edestänne annettu ja vuodatettu. Ehtoollisen asettamista edeltävä jalkojen pesu on kuin rippi, synnin tunnustus ja synnin päästö. Tämän pesun vastaanottaminen ei ole meille ihmisille helppoa. Pietari ei olisi halunnut Herransa pesevän likaisia jalkojaan. Mekin pitäisimme hyvin mielellämme pahimmat tahramme piilossa, mutta vain antautumalla tällaisenaan Jumalan eteen voimme päästä armon alle. Ja saamme luovuttaa syntimme Jeesuksen kannettaviksi ja ottaa vastaan hänen puhtautensa ja kirkkautensa. Jeesuksen puhtaiksi peseminä opetuslapset saivat käydä ehtoollispöytään ja nauttia ehtoollisen lahjan. Koronaviruksen vuoksi me emme tänä vuonna pääse kirkkoon kiirastostain ehtoollista nauttimaan. Silti saamme yhtenä seurakuntana omistaa itsellemme ehtoollisen siunauksen ja ehtoollisen päästösanat. Herran Jeesuksen Kristuksen ruumis ja veri, varjelkoon sinun sielusi, henkesi ja ruumiisi iankaikkiseen elämään. Me saamme jäädä Herran rauhaan. Vasta harmossa mua.
Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen.